Moikka YouTube, hästäkää paskahamat. Moikka kakkakikare. Mitä se tiu? En mä tiedä. Vittu kun tuli se niitä hilariuskohtia. Näetkö sä miltä Nidalee näyttää? Miss vitus se on? Se on täällä meidän kanssa. Joo, nää vitu. Se on ihan vittu ruma. Ja? En mä tiedä, mä täytyy kyllä. Minäpäs tulen KS. Op! Vittu homo sait pitää oma killis. moi homo. Dur. Hei, tuuks tän vähän tappaa Peppuu? Ok, venas. Pane Peppuu. Ammu se yks homo luoti. Hello bitch! Sai varmaan sitä kohtauksen. Oh my god! Tuuks se tän? Lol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 , ammu, yks. Jee. Ammu. Yks. What the fuck? Joku ammu siellä siinä. Mitä asiaa? Mitä vittu? On katsoit Kristian yhtään kusessa? Ei, koska mä oon täällä. Oh yeah, bitches! Let's kill them bitches! Tai ei. Nyt se on kusessa. Nyt mä oon kusessa. Mä tuun auttaa sua. Hui vittu, mikä tää homo on? on? Ultinössä paska. Tunnu auttamaan! No mä kuolin itekin saatana. Vittu kun mä katsoin sun screeniä saatana. Ei sun screeni, mitä vittu? Bitch please. Homo, se on taas he, sun pitää karrui meidät. Minä vai? Me ollaan kaikki jotain ADC:itä. Niin. Kaikki karrui toisiamme. Meillä on aika ebun tiimi. Katsotaan. Kaikki jotain fire homoi. Rangereit siis. Ei kato enemmän Teemu, vähän kusää. Vähän. Mä menen tappaa se. Mäkin tuun. Mä tuun soolottaa se sukua. Eiku mitä? Jesus! Mennään Solo Dragon kahdestaan. Mennään sekas! Joo, mä tuun auttaa sua. Sillehän pystyy vetää. Se on kunnosettiin Solo Dragoni kahdestaan. Niin silleen vittu kun mä teen. Vittu mä oon niin pisti. Mistä vittu? Kusipa homo. Nän sit otana. Kusipa naama. Ammu ulti sit Peppuun, niin mä tukua sit tää. Homo. Et saa. Se on tämä! No mä sain siitäkin rahaa. Homo. Kovasti mä tavo. Vittu kurpenaama. Homo. Lololololo vittu kurpenaama. Mä vai. Ei tässä mitään kiroilla tässä videossa ainakaan. Häh? Tässä videossa ainakaan yhtään kiroilla. Ei. Nyt nopea pottifarmi ennen kuin toi Nidalee. Ei vaan mennä. Takan tulee homo. You can motherfucker, you don't do shit! Oh. Oh yeah! Takaa tulee vielä toinenkin homo. Fuck. Näiks tota paskaa? En. Sieltä iski kunnoset. En mä tykkää paskas, niin en mä halua kattoo sitä. Hei. Häh? En mä tykkää paskas, niin en mä halua kattoo sitä. Homot ei tykkää paskasta. Mitä? Niin, mutta toi ei ollut paskaa, toi oli paskaa. Tumikin neekerikulli. Tumikin neekerikulli naama toi. Tapas se saatana! Fuck. Fuck, dog. Kuoli. Ai niin, onko sillä lifesteal? Katsotaan kuoleeko se. Pentakki! Ai mitä? Kato se. PTS perseeseen. Niin. Mitä? Niin sun. Et sä mun perseeseen jaks nukee. Mennään ehkä vähän auttaa tota Tristanaa. Ei jaksa. Miks sä noin hidas? Laksaa mua nopeammin. Pokerfest. Täältä. Okei. On mä kyllä hidas. Tää vitu. Jokin. Ampusko noin hulti? Q ja V. Toi läskipaska hyökkää just kimppuu. Niin. Kun mä sen tiedä. Kun mä tällaiset läskit tunne. Jäädään tän. Homo. Nyt sieltä. Noit jäädään tän saatana. Jäädään tän. Homo. Joo vittu mä luonta makea helvetusti. Mä impossible. Hui saatana. Mikä neikeri? Aha. Ei. Jaha. That's cute.
No ei ihan vittu rumaa. Samaa mieltä. Retarded. Moro. Mä tosin. Ei kannata. Miten vittu minä? Vitu kurkku. No joo, sit kun mä pääsen turretin viereen. Vittu! Reikä nam. Pikkasen damagea hyvin. Jos mä olisin vetänyt yksin Ok, vastaan, fuck, oji. Jos mä olisin vetänyt 1v1 ton läskikarhu kans, niin mä olisin tappanut se aika helposti vai? Ehkä. Op. Miksi sä haksaat noin paljon? En mä tiedä huviks. Tapoit Tyi. Varo. Kuolet. Näköjään. Ei vidu. Hadouken.